Ja molemmille herroille, ja me jatketaan sitten päävalmentajien kanssa, ja Iska, otetaan ensin Vantaa käsittelyyn. 3-1 takkiin, 12 peli tämän kauden puolella, joista tästä tulee 10 tappio, noin suurin piirtein, mutta tänään ainakin mulla pisti silmä, että te pelasitte aika rohkeasti, te hyökkäsitte molipuolisesti ja keskipelaajakin teki tuhoja, et sä hirveän pettynyt voi kuitenkaan olla tähän iltaan. Mutta taas hirtetään vaihteeksi julkisesti, jos mä sanon, että mä oon tyytyväinen meidän peliin. Mutta aina täällä hirtetään julkisesti. mutta mä en oo tyytyväinen noihin tuon lopun ratkaisuun ja sitten tietenkään tohon, että noihin meidän leijasyöttäjien virheisiin tuossa erään tai pelin aikana, että ne on sellaisia, mitä ei saa noin paljon tulla. Meillä oli muutama teema tähän peliin, että me ollaan vähän menty syvissä vesissä johtuen osittain vähän kaikista vammoista sun muista, mitä ne aina tulee, ja nyt me saatiin varmaan 1,5 kuukauteen tollanen kuusikko tonne kentälle, ja yksi teema oli pieni yllätysmahdollisuus tähän peliin ja myöskin sitten perusasioihin palaaminen, ja mun mielestä ne onnistui aika hyvin molemmat, mutta se, että se kirsikka kakun päältä jäi nyt sit saamatta tänään, mutta jos tää olisi taas vaihteeksi se perusasioiden tie, millä lähdetään seuraaviin peleihin, niin sitten on kyllä huolestunut. Te aloititte sarjan tosi hyvin ja moni puhuu, että Dax tulee ja piinaa loppuun saakka näitä ennakkosuosikkeja. Nyt kuitenkin teillä oli niitä loukkaantumisia ja sairastumisia ja hiukan ankalauman lento on ehkä matalammalla kuin alkukaudesta, mutta teillä on tossa seuraavaksi Valepa ja sen jälkeen niin sanottuja päävastustajia tulee vielä liuta ennen kuin runkosarja loppuu. Onko toi Valepa-peli Iska semmonen peli, mikä pelataan pois ja keskitytään sit niihin peleihin, mistä niitä realistisesti niitä 3 pisteen voittoja voidaan odottaa? Ei se ole sellainen, että se pelataan vaan pois, kyllä sitä lähdetään hakemaan tätä samaa, mitä täältä lähdettiin hakemaan. Jos me saadaan pelin taso samanlaiseksi, niin sit se on ihan hyvä. Ei katsota niissä peleissä lopputulosta sen enempää, mutta se, että meille jää siitä jotain asioita, mikä on tavallaan niin kuin, tai mihin ollaan tyytyväisiä, niin toivottavasti jää. Ja nyt taas tietenkin tässä tulee se, että sitten kun meille tulee pari NS-päävastustajia kotiin, niin me vältetään sitä sanaa pakkovoitto. Mä oon ollut muun muassa urallani semmoisissa seuroissa, missä on ollut pakko voittaa ja ei ole voitettu, niin se ei ole hyvä tulos, niin sen takia mennään rennosti. Mä en kysy, missä ne paikkakunnilla saatte olla. Hei, kiitos Iska. Ja anna Laurille vaan, tää oli hieno lopetus. Lauri ei ole vielä niissä paikoissa ollut, missä on pakko voittaa. Sen on vaan tarvinnut voittaa. Mutta hei Lauri, tänään vaan 3-1 voitto. Se ei meille kaikille ihan kelpaa, mutta 3 pistettä. Joku kokeneempi päävalmentaja sanoo, että aina ei voi voittaa 3-0. Hei, summaa hiukan tätä ottelua. Ei, kaveri lähti hyvin liikkeelle. Me oltiin vähän jalat jähmeenä tuossa noin sitten alussa ja kaveri sai hyvän alun, mutta sitten Matti päätti verkolla ottaa muutaman kerran pallon kiinni ja päästiin sitten kuskin paikalle sitä kautta. Meidän vastaanottopeli, niin kuin ei kaverilla sit ihan koko aikaa kestänyt ja tuli pientä lyöntikilpailua siinä sitten ja siinä kaveri meille pärjäs, mutta sitten muutama virhe enemmän heille kuin meille ja ehkä siinä ne pienet marginaalit sitten, että sideoutissa kaveri taisi olla jopa hiukan parempi, mutta me saatiin sitä sitten anteeksi sinne, että he teki muutaman syöttövirheen enemmän, että mitä Iska tuossa manaskin, että leijalla tuli niitä virheitä, kun niitä olisi palloja voinut pelatakin. Meille tuli 12 suoraa hyökkäysvirhettä ja se on tämän kauden Hurrikaanille aika luvattoman paljon. Onko siinä just se pieni huolimattomuus, mikä näkyy noissa pikkutilanteissa, mikä voisi hoitaa rataa, niin siinä ehkä hiukan keskittyminen, se fokus karkaa ja tulee suoria virheitä. Niin, siinä on syytä ja seurauksia niin kun ensimmäisestä kosketuksesta lähtien. Mutta tosiaan se erä, mikä hävittiin, niin siinä tehtiin 6 suoraa hyökkäysvirhettä. Toki kaverikin antoi meille sit siinä pinnoja, että sen takia se erä oli tasainen, mutta näihin ne yleensä ratkeaa ja nyt ne marginaalit tuli sit meidän puolelle. Selvä. Kiitoksia Lauri Rantanen, Iska Tuominen ja onnea molemmille herroille jatkoon.